Oikein paljon tervetuloa tähän videoon. Nyt mä vähän kerron meidän talosta ja vähän näytän meidän taloa. Tossa on se meidän huone. Mä en näytä tässä videossa. Käykää katsoa se. Tässä on mun äiti vaatekaappi. Sitten toi on vaatekaappi. Mikä tässä näyttää mun Coca-Cola-telkki. Videon tärkein osa. Vähän Coca-Colaa siitä aamuruokoille. Tai päiväruot, en mä tiedä miten niitä. Sitten on mun lemmikkihamsteri Mauri. Sitten on TV, sitten tuolla on meidän tramppa. Sitten penakka, tossa on vielä semmonen koira-aitaus, TV ja mun puhelin. Jos tää video saa 15 likkeä, mä näytän meidän suihkukerroksen, mutta se on aika päheä ja se on vähän erikoinen. Kaikilla ei ole samanlaista. Niin 15 likeä mä laitan se